Moi! Mä oon Jan Viljanen, intohimoinen visualisti. Mun osaamiseen kuuluu muun muassa valokuvaus, videokuvaus ja graafinen suunnittelu. Mä kuvaan kaikkea ihmisistä tuotteisiin ja tapahtumista tiloihin. Sekä suunnittelen logoja ja taittoa. Mä viihdyn yhtä hyvin studiossa kuin luonnossa. Mä oon tehnyt kaikkea visuaalista työkseni vuodesta 2009, kun mä perustin toiminimen Just Visual. Ota yhteyttä, kun sä tarvit mun visuaalista osaamista. Tehdään yhdessä jotain näyttävää.